Puuttuuko sinulta ruumi? Onko ruumisi löysällä? Onneksi sulle on armo, varaosa tarmo. Silja, sinä olet siivooja. Miksi valitsit tämän alan? No ei tää nyt oikein mitään muutakaan tekemistä ole. Jaa, mitä sinä nyt tässä siivoilet? No, putsaa laattaa tää pöntöstä. Miksi sinä sellaista teet? No tästä saa rahaa siitä, semmonen oksennus lisää 20 euroa. Niin. No niin, Siljalla oli ainakin puhtaat metodit. Soitamme tässä seuraavaksi kesän tehosoittohitin. Roadkill grill, roadkill grill. Don't ask, just eat. Nyt me ollaan täällä Tehokilan teurastamolla. Ja sinä, Miisa, olet tämän teurastamon omistaja. Miksi valitsit tämän alan? No, vähän niinku perheestä tää tuli. Perheyritys ja silleen. Perheyritys? Onko teillä paljon perheenjäseniä, muita, jotka pyörittävät tätä? Onhan tos nyt vielä isä pappa hengissä. Ja... Anteeksi jos utelen, mutta mitä niille kävi? Niille muille? No. Äiti putos lihamyllyyn. Veljet pistettiin vahingoslihoiksi. Ja... Vakavasti otettava autoradio. Hei ja tervetuloa Synergin Tieammattiin ohjelmaan. Täällä Essi. Täällä on minulla vieraina Jamppa. Millä linjalla sinä olet? Autoerässä. Onks uudet kummit? No kyllä tosta viereisestä eskortti taittoin ottaa tuohon. Läyttää ihan hyvältä ton karvanoppien kanssa. Sepä mielenkiintoista. Nyt seuraavaksi kesän tehosoittokappale. Hey mama, what are we going to eat today? Roadkill Brew!